mitä mä oon tehnyt oikeesti täällä mun huoneessa, niin siis täällä mun rec roomin huone, joo, totta, joo, mä oon tehnyt sitten jotenkin tosi outoa tänne mun huoneen. Miksi täällä on joku Sonicki täällä mun huoneessa? En muuten tii. Tuu vaikka kattoo. Ja sitten miksi täällä on PC mun huoneessa? Mitä? Onko me tehnyt tänne jonkun PC tänne mun huoneessa? Mitse? Mitä? Mitä? Ja mikä tää nainen on? No en minä tiedä. Mä voisin vähän itseä ihmetellä vähän samaa. Mitä vittua sä oot täällä oikein tehnyt? Ja mikä tää sammakkoki tässä? Mikä tää käsidesipurkki ja mitä? Niin, ja tässä on tätä, joo, tota, mä en tiedä, mistä mä oon tän saanut, mito? Joo. Joo. Ja sitten, mikä tää on? Miksi mulla on joku läppärin pöydällä? Joo, pelaat Fortnitea. Mikä? Mikä tää? Joku tää on asekki. Vittu! Onko mä tehnyt teidän aseita? Onko mä tehnyt aseita? Mä tehnyt näkyvää tollasen. Täällä pystyy ampuukin vielä. No kato tänne, tuppa tänne. Mä en tajunnut just äsken, kun mä katsoin ylöspäin. Niin, Mikä toi on? No ei minä tiedä, mikä vittu. Siis tämä niinku... Mitä mä oon oikeesti hommannut? Siis täällä on joku Sonic, sitten täällä on jotenkin naisia täällä mun seinällä, sitten täällä on joku PC täällä mun huoneessa ja... Joo, mun on kai turha sanoa tästä yhtään mitään. Siis mitä täällä mun aseen inventoressa, mitä? No? Siis mulla on tällänen tehtynä täällä, mitä? Siis joo, näyttää joltakin kakkapökäleeltä. Joo, totta. Sitten mulla on täällä tehtynä myös tämmönenkin, minkä nimi on Kakkamies, mitä? Jääkö sitä mullekin? Niin meidän pitää desifioida kädet ennen kuin kosketa. Mulla on koskettu aseisiin ja kaikkeen muuhun. Täällä on desinfiointiainetta, kato. Täällä on desinfiointiainetta. Desifioidaan kädet. No. Noin, nyt voi syödä. Noni. Nyt voi koskea. Aika hyviä. Oo. Nam nam. Hei, mulla on pizzaakin. Haluatko sä pizzaa? Joo. Kumpaa haluat, supreme pizzaa vai cheese pizzaa? Cheese. Elikkä no juusto. Ai että kun oli hyvä. Ei kun niin, pitää defensioida ensin kädet. Ai niin joo, meillä on pöpöjä. No niin, nyt voi syödä. No niin. Ai että, pizzaa. Ei, sä pärit mun peiriin! Mä vein viimeisen palan. Mitähän mulla on sitten Supreme pizza. Mitähän tää on? Mitähän on? Ei, kun niin pitää pestä kädet ensin. Joo, taas. Pöpöjä. No niin, nyt voi syödä. Nyt pitää syödä enemmän kuin sinä. Sitten mulla on joku YouTube-logo täällä tallennettuna ja sitten... Semmonen kuin Raikua Place. Tuossa on muuten YouTube-logo. Joo.
täällä pystyy katsoa Raikua Placein videoita. Ihan luojalle kiitos, että mulla ei ole sentään niinku naisia ja sonikkeja ja kaikkea maailman paskaa niinku pitkin seiniä ja lattiaa ja ilmassa ja niinku